että karkaa linja pikkusen, sitä saadaan linja takaisin sinne noin. Eli tässä vaiheessa kykkänen on sitten vähän ongelmissa. Tietysti kardalla joudutaan antamaan tasoitus. Esti Korpella on vielä enemmän ongelmissa. Hänen sijoitus tässä vaiheessa on viime. Eli kärjessä Lamminen. Ruupan Elina kakkospaikalla, kolmospaikalla. Jaana Koskema. Onkohan sieltä Ruopan tallista loppunut se päivänloisto väri? Viekää hiiessä joku, jos sulla on jäänyt vanhan purkin pohjalta. Seuraaviin kisoihin tulee taas ne oikeet. Nyt värit on paljon helpompaa tunnistaa. Mikä pitää? Ja mistään muusta naapurin emän takaisin, mutta että nähtö on mistä meni. Ovat ajamassa, eli Lamminen ruoppa kaksikko itseään tuonne naisten päämäisen puolelle finaalin puolelle. Toinen ei missään nimessä ole ihan painemaan sitten tuo kolmannen finaalin kuljettajan tilanne. Ja sitten sitä kykkäsestä lähtee vähän lapasesta tai pikkusen puskee. Jotain probleemia kuitenkin, vai lieneekö niin kuin nappulaturpeessa joen suussa, että tuli miljoonaa ensimmäiseen mutkaan ja rattiputki irti, niin jokainen tietää miten se käy. Silmät vaan suunnittaa.